Okei. Anna palaa. Hyvää joulua. Tosi hyvä. Mut saisko vähän tunnetta? Okei. Tunnetta, pihjus. Hyvää joulua. Sijaista tunnetta. Niin. Tunnetta lisää siihen. Okei, jotenkin tää. Joo, tiedät, kyllä sä tiedät, kun oikein toivottaa sille, että se tulee sydämestäni. Niin... Hyvää joulua! Nyt se on jo pelottava. Okei, se ei ole. Ei oo hyvä. Okei, sitä ei. Okei. Käypäs alakerrassa katsomassa, onko siellä kittejä lapsia. Ei. Lopeta, ei. Huumoria. Ei. Joulua, pukki. Oho! Hyvää joulua! Hyvää joulua! Tuo siihen vähän semmoista veikeyttä mukaan. Okei. Veikeyttä. Hyvää joulua. Olen veikeä. Koita olla veikeä. Hyvää joulua. Toihan oli pikkusen eroottinen. Okei. Se ei taida olla. Eikö se ole ihan... Ei, ole ihan... ei välttämättä joulupukille. Huu, vuoda! On tiedätkö, että hyvää joulua? Vai en ottaa ompiko sittenkään? Oletko spede? Savolainen. Miten se liittyy jouluun? Mä kokeilisit ihan näillä vaan. Hyvää joulua. Sehän on yllättävän hyvä. Pidetään tää.